Morjesta, Pessi tässä Bassopista. Tänään katsotaan ja keskustellaan pikkasen nastarenkaista, varsinkin tuommoiseen työmatkakäyttöön suunnitelluista. Täällä meillä Etelä-Suomessakin jo pikkasen on tullut noita jäisiä aamuja ja nastarenkaat alkaa olla ajankohtainen ihan jo siitä syystäkin. Katsotaan seuraavat asiat nyt tässä videolla, eli milloin se olisi hyvä asentaa nastarenkaat, sisäänajo, minkälaista sisäänajoa nämä nastarenkaat yleisesti ottaen tarvitsee, eteen ja taakse, laitetaanko sinne molempiin päihin, nastojen määrä, mikä on sopiva, renkaan koko ja sitten rengaspaineet. Ei mitään, lähdetään tsekkaamaan, että mitä hommia näissä pitää ottaa huomioon nastarenkaita hankkiessa ja ajaessa niiden kanssa. Eli aloitetaan siinä, että milloin asentaa. Mikäli sulla on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että milloin sä joudut ajaa pyörällä, niin sehän tietenkin vaikuttaa hyvin pitkälti, että milloin sun tarvii ne nastarenkaat asentaa. Esimerkiksi mulla mä ajan lähestulkoon päivittäin pyörää ja joudun lähteä aamun ja illoin pyörällä ajamaan ja mä en oikeastaan voi ottaa semmoista riskiä, että jos siellä on jäätä hirveästi, niin en mä hyppäisin bussiin tai varsinkaan nyt koronan takia, niin harva ehkä välttämättä haluaa myöskään siihen bussiin lähteä ihan suitpäin sukkelana sitten. Eli nastarenkaiden asennus alkaa heti, kun vaan yöt menee pakkaselle, koska silloin niitä aamuja voi olla, että jäätä löytyy jo. Ja siihen valitettavasti siihen jäähän ei oikeastaan mikään muu auta kuin toi nastarengas. Oli sitten kitkaa tai muuta vastaavaa, niin se nasta on ainoa, joka puree sinne jäähän. Eli mun tapauksessa niin saattaa olla, että ihan pikkuhiljaa vaihdan itselle nastatalle ja toki ne sieltä saa sitten pois tarpeen mukaan, jos nyt kesäkelit yhtäkkiä palaa. Kannattaa huomioida kuitenkin, että ei se nastarengas siellä niin ihan älyttömiä kulu, vaikka sillä paljalla asfaltilla ajettaisikin, niin mieluummin turvallista ajoa kuin se, että säästellään nyt niitä nastarenkaita loppuun asti. Sitten jos sulla on ihan uudet nastarenkaat, niin minkälaista sisäänajoa sinne olisi hyvä tehdä? Eli nastarenkaassa, kun ne tulee tehtaalta, niin ne nastat ei välttämättä ole ihan siellä pohjassa, ihan asettunut sinne koko renkaan uraan kokonaisuudessaan, jolloin se sisäänajo on aika tärkeä siitä, että saadaan se nasta sinne renkaaseen asettua paikalleen ja istumaan semmoiseen paikkaan, missä se kuuluisi olla kanssa. Ja se tarkoittaa sitä, että ensimmäiset 50-100 kilsaa ajelee vähän rauhallisemmin, niin siinä vaiheessa se nasta pääsee istumaan renkaan sisään paremmin ja se asettuu sinne sitten hyvin ja pysyy siellä paremmin. Sitten eteen ja taakse. Laitetaanko molempiin päihin renkaat? Itse suosittelen, että kyllä. Ihan siitä syystä, että silloin sulla on eturengas että takarengas toimii samalla tavalla, eikä tule yllätyksiä, että eturengalla on hyvä pito ja takarengas katoakin sitten alta. Jos jossain haluaa säästää, niin sit voisi nastojen määrässä pikkasen säästää. Elikkä eteen, no suosittelen aina täysrivistä nastaa, elikkä se, että siellä on osassa Svalve tekee, Continental tekee ja Suomi Tires tekee renkaita, jossa on eri määrä nastoja. Ja se, että se on yleensä karsittu täältä joko ulkoreunalta tai sisäreunalta jostain välistä se nastamäärä, niin se tekee siitä, että jos tulee vähempi nastasta laittaa eteen, niin se ei välttämättä ole niin looginen kääntää ja se edessä kuitenkin on se voimakkaammat jarrutukset ja kääntötehtävät renkaalla, niin se on hyvä, että sieltä löytyy sit vähintään sitä pitoa sitten tarpeen mukaan. Taakse totta kai voi käyttää kanssa isompi nastosta, mutta jos pikkasen haluaa säästää, niin se on oikeastaan ainoastaan siitä kiinni, että ei laiteta sitten ihan niitä täysnastasta rengasta sinne taakse. Sitten renkaan koko. Se, että varsinkin jos on lokasuojat polkupyörässä, niin kannattaa ottaa huomioon, että rengas kun on yleensä vähän karkeammalla profiililla ja myös noin nastat tuossa noin nostaa sitä pikkasen, niin jos on tosi tiukka sovite siellä, että ulkorenkaan ja lokasuojan välissä ei ole tilaa, niin kannattaa ottaa suosiolla yksi koko kapeampaa rengasta sitten nastoissa, jotta se sitten mahtuu siellä varmasti pyörimään. Ja sitten kun se kerää kuitenkin vähän sitä hiekotussepeliä jossain vaiheessa, kun sitä tulee, niin ne ei raavi jatkuvasti sinne lokarin pintaan. Ja myös niinä päivinä, kun lunta tulee enemmän, niin se ei pakkaa sitä lokaria täysin täyteen. Vähän sä häviit siinä renkaan pehmeydessä, mutta se toimivuus on tässä tapauksessa kuitenkin se paljon tärkeämpi ominaisuus. Rengaspaineet. Se on myös semmoinen asia, mikä nastaren kanssa mun mielestä on hyvin merkittävä. Mä tykkään itse ajaa vähän korkeammilla paineilla nastarenkaita, johtuen siitä, että näissä tämä renkaan pinta on aika kova
johtuen vahvasta pistosuojauksesta, mutta kylki on sitten tehty ohkaiseksi, jotta se rengas ei painaisi ihan mahdottomia määriä. Ja se tekee sen samalla, että tämä joustaa tämä rengas tällä tavalla. Ja jos se rengas on tosi löysä, niin se joustaa jatkuvasti tuossa renkaan kyljestä ja se voi rikkoa tämän itse kyljen aika nopeasti. Samalla myös päästään siihen efektiin, että se rengas pyöristyy mukavasti. Nastat ei suoraan ajaessa välttämättä koko ajan rapsuttele siihen asfalttiin, jolloin se rullaavuus on parempi. Ja se on aavistuksen hiljaisempi rengas ajaa. Ja vielä kolmanneksi, kun nasta ei jousta siitä, kun se rengas ei jousta niin kuin alta pois, niin sä tietyllä tavalla saat jääpitoa pikkasen enemmän kanssa. Vähän kuin luistimessa se terävä paine tekee sen, sinne jäähän sen hyvän pidon. Ei kai tässä sitten sen kummempia. Toivotaan, että meillekin tulisi vähän lunta tänne etelään, niin olisi valosampaa ajella. Ja nähdään. Moi moi.